Moi kaikki. Mä yritän nyt lyhyesti puhua tällä kertaa. Katsotaan, onnistuuko se. Ja mun mielestä, kun nyt kun huomenna on äitienpäivä, niin tämä sana, minkä mä haluan jakaa teille, niin se liittyy, että se sopii tosi hyvin tähän äitienpäivään. Ja mutta mä haluan nyt ihan ensin rukoillaan lyhyesti, että Jumala antaisi mulle oikeat sanat ja johdattaisi kaikki, mitä mä puhun. Johdata, Pyhä Henki, mitä mä nyt rukoilen. Ja kiitos Isä, että sä voit vaikuttaa tämän kautta, mitä mä puhun, mitä mä sanon, mitä mä kerron. Anna mulle, Pyhä Henki, jopa ihan oikeat sanat, sanamuodot, esimerkit, tarinat. Niin, että Herra, kun sä pystyt, Pyhä Henki, vaikka huomioimaan niin kuin kaikki, ketä ikinä tätä videoa katsoo, niin kaikki ne, jotka tämän kuulee, niin ihan jokaisen niin kuin spesifisti sä pystyt huomioimaan. Ja auta meitä kaikki, mua ja kuulijoita, niin ottamaan vastaan niin kuin sun lupaukset ja se, mitä sä haluat meille puhua. Ja Jeesuksen nimessä väistykö myös kaikki häiriötekijät tästä niin kuin mun elämästä nyt ja kaikkien katsojien elämästä, niin niin me kuultaisiin selkeästi, Jumala, sun ääni, ettei tulisi enää niitä vihollisen niitä harhautuksia ja sitä sumua ja peilejä ja sumuja, mitä se yrittää niin kuin vääriä peilejä ja semmoisten harhautuksia meidän elämään. Ja muutenkin, niin kuin, herrat, jos me ei meinata tämän hälyn keskeltä ja saatanan valheiden keskeltä enää niin kuin erottaa, Jumala, mikä on sun ääni tai mikä on totuus, niin anna meidän nyt tämän videon aikana kaikkien kuulla selkeästi, Jeesus, mitä sä puhut meille. Ja puhu, Pyhä Henki, myöskin meidän jokaisen sydämeen. Johdata, Pyhä Henki, kaikki. Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, tässä on nyt satanut melkein koko tämä päivä. Ja mä istun täällä autossa parkkipaikalla ja nyt sitten äsken rupesi aurinko paistaa. Se tulee tosta tosi kirkkaasta tosta ikkunasta, mutta ei se haittaa. Kyllä tästä varmaan pystyy silti tämän videon tekemään. Joo, eli mä haluan jakaa teille, mitä toi Lana julkaisi omassa kun se nyt Instagram- tai Facebook-tarinassaan. Hän julkaisi ihan lyhyen sanan, mitä hän oli saanut Jumalalta, siis profetian. Ja hän julkaisi sen 6.5.2022, eli eilen. Ja no, se ei nyt enää näy siellä, kun se tarina näkyy vaan tietyn ajan, mutta mä en tiedä, hänen omalla simullahan voi tämä sana kyllä jossain näkyä, mutta tarkoitan se semmoinen tarina, joka näkyy se nyt vaan niin kuin se 24 tuntia ja sitten se katoaa. Mä nyt luen tämän englanniksi ja sitten suomennan sen. Lana Wasser, siis profetoi tämän eilen 6.5. I heard the Lord say, those of my daughters who have been in travail and anguish like Hannah, I have remembered and not forgotten you. You are about to receive your promise. Eli mä nyt suomennan tämän. Kuulin Herran sanovan, ne minun tyttäristäni, jotka ovat olleet tuskassa ja ahdistuksessa, kuten Hanna. Muistatte tämän Raamatun Hannan. Minä olen muistanut, enkä ole unohtanut teitä. Te olette aivan niin kuin kohta ikään kuin saamaisillanne sen teidän lupauksenne. Olette kohta saamassa lupauksenne. Tämä oli ihan valtava tämä sana, kun luin sen eilen. Niin se sai mut nyt, mä oon tässä äsken, niin tutkin tätä Hannan tarinaa taas Raamatusta. Ja mä luin useamman eri käännöksen mukaan sitä. Ja englanninkielisen käännöksen ja suomenkielisen käännöksen. Ja tämä on tosi kaunis tämä tarina, te muistattekin sen. Ja se löytyy siis, jos haluatte sen vielä niin kuin verestää muistia, niin se löytyy, niin kuin, jos haluatte suomeksikin vaikka lukea, niin se on ensimmäinen Samuelin kirja. Ensimmäisestä luvusta ihan eteenpäin, niin ensimmäinen luku ja toinen luku. Ja sitten se tarina jatkuu vielä siitä eteenpäinkin. Mutta tässähän oli tässä tarinassahan siis oli tämmöinen
että he meni, tässä on tämä Hanna oli vaimo ja hänellä ei ollut lapsia, hän oli hedelmätön ja oli Elkana-niminen mies ja hänellä oli siis kaksi vaimoa ja toinen oli Penina ja tämä oli sitten tämä Hanna oli se toinen. Ja sillä Peninalla oli montakin lasta, toinen vaimo, mutta sitten Hannalla ei ollut yhtään. Ja tässä on tällainen tilanne, että Raamatus, mä oikein katoin, niin kuin mihin mä sen kirjoitin. Niin mä luin jonkun semmoisen, oliko se englanninkielisen käännöksen mukaan, You Message Bible-käännöksen mukaan, niin siinä kuvattiin oikein, että tämä toinen vaimo, se Peninna, tämä Ilke, niin hän julmasti pilkkasi aina sitä Hannaa. Ja varsinkin silloin, kun he kerran vuodessa tuli sinne jonnekin, kun he meni Jumalan temppeliin, Herran temppelin uhraamaan ja rukoilemaan, niin se tiesi se Hanna aina, että nyt hän joutuu taas pilkatuksi. Ja sitten sanottiin vielä siinä englanninkielisessä käännöksessä tätä, niin kuin, that went on years and years, eli että sitä jatkui niin kuin vuosia ja vuosia. Eli todella monta, sitä ei sanota kuinka monta vuotta, mutta todella monta vuotta. No, jos nyt ajatellaan, että se oli jo ehtinyt saada vaikka kuinka monta lastakin se toinen vaimo, se Peninna. Niin tämä aviomies kyllä rakasti tätä Hannaa ja hän yritti lohduttaa ja näin, mutta se ei vienyt pois sitä Hannan häpeää. Hänen yllä oli valtava häpeä ja nöyrytys. Ja ikään kuin se muistutti koko ajan se Peninna vielä niin kuin sanallisesti, kun se hän pilkkasi, niin tämä toinen nainen, että oli semmoinen kuin kilpailuasetelma. Ja se sanoo vielä, mua jotenkin puhutteli, kun englanninkielisessä käännöksessä 1 Samuel 1:15, niin kun se meni sitten rukoilemaan tämä Hanna, niin se taas se itki, se oli itkenyt ja ne kaikki huomasivat, että se itki. Ja sitten se meni yksikseen sit sillä kertaa sinne temppelin vielä erikseen sinne alttarille, niin että se Eeli-pappi näki hänet, niin hän meni rukoilemaan, hän vuodatti koko sydämensä Jumalalle ja hän itki ja hän ei niin kuin ääneen rukoillut, mutta sydämessään hän pyysi Jumalalta poikaa. Ja sitten hän pyysi vielä nimenomaan poikaa, hän halusi pojan, ei tyttöä, vaan nimenomaan hän koki, että hän haluaa pojan. Niin sittenhän se luuli se vielä semmoinenkin niin kuin, tavallaan häpeällinen juttu tapahtuisi, että se luuli se pappi, että se Hanna on humalassa. Ja sitten se tuli sanomaan siitä ja sanoi, että mitä sä nainen täällä teet, että selvitä ensin humalassa, että tuu sitten vasta tänne. Ja sitten hän puolustautui tämä Hanna ja hän sanoi, se on jotenkin niin sydäntä raastavaa, varsinkin tuossa englanninkielisessä käännöksessä, tuo New Message Bible, lukee, miten se Hanna selitti, että hän sanoi sille papille, että älä tuomitse mua, että älä pidä niin kuin mua niin pahana naisena, että mä en ole tosiaankaan viiniä juonut, enkä ollut enkä mitään, että mä olen vaan. Se sanoi näin, I am a woman broken hearted. Tämä oli yksi, mitä hän sanoi. Minä olen nainen, jolla on särkynyt sydän. Ja ettei hän niin kuin salannut sitä siltä Eeliltä. Ja sitten hän sanoi, että hän on vaan niin valtavan onneton. Ja sen takia hän on tässä Herralle vuodattanut sydäntä. Hän on itkenyt ja hän oikeasti kärsi tästä tilanteesta tosi paljon. Ja nyt sä saatat olla kans tällainen henkilö, tämmöinen nainen, jolloin särkynyt sydän. A woman broken hearted. Ja mä haluan uskoa, että Jumala niin kuin on tarkoittanut tämän sanan niin kuin sulle ja tämän lupauksen, mikä tuli Lanan kautta eilen. Että Jumala halusi sanoa sulle, niin kuin sen Lanan kautta tuli just tämä, että I have remembered and not forgotten you. Minä olen muistanut, enkä ole unohtanut sinua. You are about to receive your promise. Sinä olet saamassa sen sun lupauksen. Ja Jumala haluaa lohduttaa muutenkin kaikki sellaisia naisia, joilla on särkynyt sydän. Monethan on nyt, kun tulee tämä äitien päiväkin, niin on paljon naisia, jotka on lapsettomia. Ja on paljon naisia, jotka
on kauan yrittänyt lasta eikä ole saanut, on koittanut kaikki mahdolliset keinot. On paljon naisia, jotka on rukoillut Jumalat lasta kauan eikä ole saanut. On paljon tällaisia ihan yksinäisiä naisia, jolle ei ole miestäkään, jotka haluaisi myöskin lapsen, eikä ole saanut siis ei miestä eikä lasta. Että tavallaan niin mä haluan niin kuin puhua teille kaikille. Että vaikka sä olisit tämmönen a woman broken hearted, ja sä kokisit, että sun päällä on tullut valtava määrä niin kuin häpäisyä ja nöyrytystä toisten naisten taholta, tai jonkun tietyn naisen taholta, tai sun vihollisten taholta, tai saatana on sua niin kuin solvannut ja häpäissyt sun ajatuksissa, ja sä et pääse niistä ajatuksista eroon. Mä muuten oon huomannut myöskin, mä en nyt osaa tähän mitään teologista vahvistusta sanoa, mutta mä rupesin miettimään, kun mun tuli itseltä ihan vähän aika sitten taas hyökkäys yhden ihmisen kautta, mun tuli niinku mieleen, että kun jotenkin mä tunnistin, että se henki oli niin voimakas semmoisen yhden henkilön kautta. Ja mä oon tunnistanut tavallaan samankaltaisia hyökkäyksiä muiden ihmisten kautta muissa tilanteissa. Niin mä olin rukouksessa, mä kysyin Jumalalta, että pitäisiköhän mun kysyä Jumala sulta, että mikä henki tässä tämän ihmisen kautta vaikutti. Et kun se oli niin voimakas se hyökkäys, se oli siis niin voimakas, että vaikka mä rukoilin mielessäni, mitä mä pystyin siinä tilanteessa koko ajan, sidoin sen hengen, mitä tulee sieltä sen ihmisen kautta. Sitten mä rupesin siunaamaan sitä ihmistä, minkä kautta se hyökkäys tuli rukoilemaan niin kuin sen puolesta, koska sanotaan, että siunatkaa vihollisianne. Sitten mä pyysin, että Jeesus menee meidän väliin ja että saatana ei saa mitään otet sen ihmisen kautta musta. Ja mä en enää edes muista, mä rukoilin vaikka mitä. Ja musta niin kuin tuntui, että se hyökkäys oli silti, se oli niin voimakas. Että mulla oli niinku täys työ, että mä pystyin niinku jotenkin vastustamaan, että mä en mene sen hengen alle, mikä tuli sen henkilön, sen toisen henkilön kautta. Kun sehän oli henki, joka hyökkäsi hänen kautta, se oli vaan välikappale se ihminen. Niin tavallaan sieltä mä tunnistin, sieltä alkoi tulla semmoinen häpäisevä ja nöyryyttävä henki. Ja semmoinen, että kaikin tavoin se henkilö yritti teoilla ja sanoillaan osoittaa, että sinä et ole mitään. Että sä olet täysi saasta, sä oot täysi niin kuin, miten mä selittäisin, että sä et ole mitään, että sä oot niin kuin joku tuhkimo, että me ei haluta sua tänne, että ala vetää. Ja niin kuin niin semmoinen, mä osaan selittää. Mä oon kokenut sen muutaman kerran niin kuin näin voimakkaana. Eli näin voimakkaan hyökkäyksiä ei aina tule todellakaan. Semmoisia pienempiä hyökkäyksiä voi tulla vaikka kuinka paljon, mutta et sen takia, että mä koin, että tässä on jotain erilaista. Sitten mä mietin jälkeenpäin, että mikähän henki se on ollut, niin mulla tuli mieleen Iisabelin henki. No, tää pitää koetella ja koetelkaa. Mä en tiedä, onko teillä sama, mutta mulla tuli vaan mieleen. Sitten mä muistan, kun mä kuuntelin yhden opetuksen tavallaan niin kuin se oli tuolla internetissä, niin joku pastori opetti tästä, niin hän kertoi, että mistä sä voit tunnistaa sen Iisabelin hengen. Niin yksi oli se, että se saa myöskin, kun se alkaa niin kuin puhua sulle, niin se alkaa valehella sulle, niin se saa ikään kuin sut itses, että sä rupeat ajattelemaan, että se sun palvelutehtävä ja sä itse oot niin kuin naurettava. Että tässä ei ole niin kuin mitään järkeä tai ihan naurettavaa, että se ikään kuin, se oli muistaakseni se yksi ja sit se on totta, se saattaa myös pelotella, ja sit kun se on ymmärtääkseni myös väkivaltainen, niin se saattaa aiheuttaa, mä oon ollut muutaman kerran elämässäni tämmöisessä tilanteessa, mä koen, mulla on ollut ihan kuolema, mä oon ollut semmoisessa paikassa, mä en ole ollut kotona, vaan mä oon ollut toisen henkilön luona, toisella paikkakunnalla. Elikkä mistä mä en voi, niinku, tai olisi ollut hyvin vaikea niinku yhtäkkiä lähteä keskellä yötä pois jonnekin yöhön. Elikkä kun mä oon ollut niinku yötä jonkun luona, niin tavallaan on tullut niinku niin voimakkaita tämmöisiä, ihan mulla on tullut semmoinen pakokauhu, semmoinen olo, että mä oon vaarassa, jopa mä oon ajatellut, että se toinen henkilö herää ja se tappaa mut keskellä yötä. Ja mä koen, että siinäkin oli se Iisabelin henki. Nyt en halua siihen kommentoida sen enempää. Voi olla hyvinkin, että tämä henkilö ei olisi tehnyt mitään sellaista. Mutta se on niin todellinen, se hyökkäys on niin voimakas.
Ja mä muistan, mä oon kuullut jonkun pastorin, tämä oli mies, joka oli kirjoittanut kirjan ihan Iisebelistä ja mistä sen tunnistaa. Niin hän sanoi, että hänellä oli kans tullut joku semmoinen hyökkäys, että hän pelkäsi niin kuin henkensä edestä. Se on hirveä se. Ja mä silloin mä muistan, niin ainut, niin mä en uskaltanut edes kunnolla niin kuin nukkua, vaan mä oikeastaan koko ajan vaan rukoilin tai sit mä ylistin. Rukoilin ja ylistin. Niin että nämä on niin voimakkaita nämä hyökkäykset. Se mun pointti oli niin kuin tässä. Eli kun sä saatat joutua tällaisten kohteeksi, niin, yksi hyvä juttu on muuten, mä huomasin myöskin näin, että kannattaa niin kuin päivän alussa, niin kun sä lähdet mihinkään, niin rukoilla suojaa etukäteen. Ja rukoilla, että kaikki saatanan aikeet sinä päivänä raukeaa tyhjiin niin kuin sun suhteen. Voi rukoilla myös, että jos sieltä on joku hyökkäys tai isku tulossa, niin Jeesus menee siihen väliin, että sä et edes tunne sitä. Näin tapahtui mulla ihan vähän aikaa sitten, kun mun ystävä sai sanan nyrkinisku. Oliko se vähän niin kuin pelkästään nyrkisku tai nyrkinisku kasvoihin. Ja mä koin heti, että nyt mä soitin ja mä sanoin, että voidaanko rukoilla ennen kuin mä menen töihin. Että jos joku tämmöinen hyökkäys tulee, ja me rukoiltiin, että Jeesus menisi siihen väliin, että jos tulee joku nyrkinisku, niin mä en edes niin kuin tunne sitä, vaan se isku osuu Jeesukseen. Ja sinä päivänä sitten se tämän rukouksen jälkeen tapahtui hyökkäys yhden henkilön kautta. Ja mä koen, että se oli semmoinen hyökkäysyritys. Ja se oli sanallinen hyökkäys, mutta kun Jeesus oli siinä välissä, kun me oltiin rukoiltu, niin mä en loukkaantunut. Tiedätkö, se ei mennyt edes perille. Se oli oikeastaan aika ihan samantekevä, mitä se henkilö loppujen lopuksi sanoi mulle. Mutta tämä niin kuin jotenkin herätti, että tässä täytyy ollakin niin kuin alert. Niin kuin sille, että koska varsinkin kun me ollaan niin läheltä tämä meidän läpimurto ja näitä vastauksia ja lupausten toteutumista ja kun me ollaan synnyttämässä sitä uutta, niin vihollinen hyökkää niin kuin tosi aika niin kuin tälleen. Niin kuin mä muistan, se Lana oli julkaissut siis tällaisenkin. Se oli, mä en muista englanniksi sitä, mutta suomeksi se oli tällainen ja se oli jonkun toisen lausahdus. Että se ei ollut Lanan lausahdus, mutta hän julkaisi sen, niin siinä oli näin, että se kaikkein ilmiselvin kortti, vihollisen ilmiselvin kortti, niin ei ole todellakaan hänen paras korttinsa, vaan se on hänen viimeinen korttinsa. Eli tarkoittaa siis sitä, että jos tulee ihan niin kuin noin selkeitä, mä uskon, että nyt tulee tämmöisiä selkeitä hyökkäyksiä ja muita, niin se tarkoittaa sitä, että meidän vihollinen on hätääntynyt ja se näkee, että sen aika on loppumassa ja se on sen. Se ei todellakaan, se ei ole voittamassa. Tämä ei ole mikään semmoinen, että se olisi voittamassa meitä, vaan kun me ollaan voittamassa tämä juttu. Ja sitten kun mä oon nyt ruvennut kuuntelemaan aika paljon ihan tämmöisiä uusia kasvoja tuolla YouTubessa, kun on näitä englanninkielisiä puhevideoita, hengellisiä siellä vaikka kuinka paljon, niin mä löysin sitten sellaisenkin, se olisikohan se ollut semmoinen tummanainen, jonka nimi oli Lady Jeremiah. Ja hän oli sanonut näin, että it is not finished until you win. Ja musta oli niin hyvä. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole loppu ennen kuin sä voitat. Me ollaan unohdettu tämä, koska meillä on taistelut ja koettelemukset on niin kovia, niin me ollaan unohdettu, kun se näyttää ihan niin kuin me oltaisiin häviämässä tämä koko taistelu. Mutta ei, kun me ollaan voittamassa tämä. Ja tämä koko homma, niin it is not over until you win. It is not finished until you win. Eli tämä ei ole ohi ennen kuin sä voitat. Ennen kuin me voitetaan. Me ollaan voittamassa tätä. Ja sen takia mä luulen, että nyt kans täällä niin kuin asiat kärjistyy. Ja itse asiassa mun ei pitänyt edes kertoa mitään näitä, mitä mä äsken kerroin. Mun ei pitänyt kertoa Iisebelin hengestä mitään. Ja kun mä nyt rukoilen, että Pyhä Henki johdattaa, mitä mä puhun, niin sen on täytynyt olla sit johdatus, mitä mä puhuin. Elikkä joku tarvisi tämäkin tiedon. Joka tapauksessa mun oli tarkoitus puhua Hannasta, niin mä palaan nyt tähän vielä. Elikkä jos sä oot tällainen a woman broken hearted, elikkä nainen, jonka sydän on särkynyt, niin älä murehdi. Jumalalla on, sun asiat on Jumalan kädessä ja Jumalalla on paras se aikataulu, mutta et nyt koska koko ajan tätä tulee kaikkien puhujien kautta, että tämä on nyt
ihmeitten toukokuun ja Jumala tekee ihme just nyt tässä kuussa ja näin. Ja me tullaan näkemään Jumalan käden suuret ihmeet ja kaikki. Tämä toistuu nyt siis, musta alkaa tuntua, että melkein mikä tahansa video, kun mä avaan ja katon, niin siis tulee se sama viesti. Eli huomaatteko, että Jumala on halunnut nyt, että kukaan ei missaa tätä viestiä, mitä hän tulee tekemään. Ihan samalla tavalla kuin saatana toitottaa omia valheitaan joka tuutista, niin samalla tavalla Jumala ikään kuin toitottaa sitä omaa totuuttaan myös joka tuutista, että me varmasti nyt niin kuin me voitaisiin ottaa tämän vastaan, niin uskoa tämä, niin me tullaan näkemään niitä ihmeitä nyt, mä uskon. Ja nyt tosiaan, jos Jumala sanoi ihan vasta eilen sen lanan kautta, että hän on muistanut meidät, eikä hän ole unohtanut meitä. Ja jos vaikka me ollaankin oltu tuskassa ja ahdistuksessa ihan niin kuin Hanna, ja vaikka meitä on pilkattu ja häpäisty, toiset naiset on häpäissyt ja pilkannut meitä, on tullut hyökkäyksiä miesten ja naisten kautta, ja meitä on yritetty polkea maahan, silti me ollaan saamassa se meidän lupaus ihan just, ja Jumala tulee kääntämään meidän kohtalon. Ja sitten kun tässähän oli sekin sitten, kun se Hannani oli siellä temppelissä, hän kertoi Jumalalle tämän, ja hän lupasi, hän sanoi, että Jumala, jos sä annat hänelle pojan, niin hän antaa sen pojan sitten sulle. Ja hän teki tämän uhrauksen sitten myöhemmin, tähän oli valtava suuri uhraus. Se, mitä hän eniten elämässään halusi, ja kun hän lopulta vuosien ja vuosien jälkeen sai sen, niin hän antoi sen pois. Mä en tiedä, kuinka moni ihminen pystyisi tekemään mitään tällaista, mutta varmaan sellaiset ihmiset, jolloin on ollut joku todella suuri puute tai vajaus pitkän aikaa elämässä, niin ehkä heille se on, heillä on myös mahdollisuus tai he pystyvät antamaan tai tekemään suurempia uhrauksia kuin ne sellaiset ihmiset, jotka on saanut ne kaikki asiat niin kuin heti. Ja niin kuin me ihmiset usein, kun me pidetään myöskin itsestään selvinä niitä asioita, mitä meillä on. Että jos meillä on koti, tai jos meillä on lapsi tai puoliso, tai jos meillä on työpaikka, tai me ollaan työkykyisiä esimerkiksi, ettei me olla sairaita tai eläkkäällä tai näin, että me yleensä pystytään tekemään töitä, me pidetään sitäkin itsestään selvänä. Mäkin huomaan, että mäkin usein ikään kuin pidän sitä itsestään selvänä, vaikka ei pitäisi pitää, koska kaikki on Jumala on niin kuin antanut meille kyvyn tehdä työtä, Jumala on antanut ne kaikki asiat meille, mitä meillä on meidän elämässä. Joo, sitten tässä oli niin hieno, sitten kun hän oli se Elkana sitten, kun se Hanna oli, Hannahan ei edes niin kuin mun mielestä edes kertonut siinä sille Elkanalle, mikä se hänen rukouspyyntö oli. Hän vaan kertoisi, että hän on tosi onneton ja hän on Jumalan vuorottanut sydämen ja näin, mutta ei hän sille sanonut, mikä se hänen pyyntö oli. Niin sitten se Elkana sanoi vaan, että Herra antakoon sinulle, mitä sinä olet häneltä pyytänyt tai jotenkin näin. Ja itse asiassa tämä jopa kuulostaa niin kuin, siis mun korviin. Mä en tiedä, miten tämä asia on, mutta sanotaan näin, että mä voisin toivottaa tolleen vaikka kenelle. Ihan samalla tyylillä kuin jos mä toivotan jollekulle, että siunausta sulle tänään tai kaikkea hyvää sulle tai onnea ja voimia tulevaisuuteen. Mä voisin niin kuin näin, että jos joku sanoo, että on uskovainen ja on rukoillut, niin mä sanon, että antakoon Jumala sinulle, mitä olet pyytänyt. Siis ikään kuin sen kummemmin ajattelemat sitä. Mutta tässä kohtaa Jumala käytti sitä ja se oli myös profetaallinen sana, ja Hanna tarttui siihen. Hän tarttui siihen ja hän kasvonsa kirkastui ja hänen surunsa oli kuin pois pyyhkästy, kun se sanoi se pappi näin ja hän lähti kotiin. Ja sitten kun hän lähti, niin tämä oli niin hauska, täällä. Niin se on siellä, tämä on varmaan just siellä ensimmäinen Samuelin kirja, ensimmäinen luku edelleen. Niin mä luen, en nyt tiedä mikä jae tämä on, mutta tässä oli näin, että they worshipped God and returned home to Rama. Eli tässä puhutaan, että nyt se Elkana ja ne vaimot ja nää, ylistänyt siellä, ollut siellä temppelissä, ne palasi kotiin. Okay, they worshipped God and returned home to Rama. Elkana slept with Hannah, his wife, and God began making the necessary arrangements in response
to what she had asked. Eli he ylistivät Jumalaa ja palasivat kotiin Raamaan. Elkana, se oli tämä mies, makasi Hannan vaimonsa kanssa ja Jumala alkoi tehdä tarpeellisia järjestelyjä vastatakseen siihen, mitä tämä nainen, eli tämä Hanna oli pyytänyt. Hanna oli pyytänyt poikaa. Tämä on niin hauskasti sanottu. Tätä ei ole tällä tavalla suomenkielisessä, mutta tämä on niin ihana tämä englanniksi. God began making the necessary arrangements in response to what she had asked. Ja mä haluan uskoa, mä uskon, että tämä on nyt se sana myös sulle. Eli Jumala on nyt alkanut tehdä tarpeellisia järjestelyjä niin kuin vastatakseen siihen, mitä sä oot häneltä pyytänyt. Jumala ei ole unohtanut sua, hän on muistanut sut, hän on nähnyt sun kärsimyksen, hän on nähnyt sun häpeän ja tuskan, nöyryytyksen. Hän on nähnyt kaikki ne pilkkaavat ihmiset ja ne ihmiset, jotka on kohdellut sua niin kuin sä et olisi yhtään mitään. Jumala on nyt tekemässä näitä tarpeellisia järjestelyjä. God is now making the necessary arrangements in response to what you have asked. Eli mä koen, että tämä on, niin kuin, tämä on aivan ihana tämä. Ja sitten sittenhän kului vuosi ja vuoden päästä niin hän oli saanut jo sen lapsen, se Hanna. Hän sai pojan ja siitä tuli Samuel, tämä suuri profeetta. Ja Hanna täytti oman lupauksensa, palautti Jumalalle ja toi sinne temppeliin sen pojan, kun se oli tarpeeksi vanha. Eli Jumala antoi sen poikansa. Mutta Jumala maksoi hänelle kuitenkin sen uhrauksen. Ja tämä on niin ihana, kun Jumala antoi sitten Hannalle myöhemmin. Hän ei jäänyt ilman lasta, vaikka hän antoi sen varmaan kaikkein kalleimman rakkaimman, koska se oli myös hänen ensimmäinen lapsi. Hän antoi sen Jumalalle, niin Jumala antoi, korvasi hänelle sen, ja hän sai vielä 5 lasta sen jälkeen. Hän sai 3 poikaa ja 2 tyttöä. Eli 3 poikaa ja 2 tytärtä. Eli hän sai sen Samuelin, se 1 poika, ja sitten vielä 3 poikaa sen lisäksi, ja sitten vielä 2 tytärtä. Eli hän sai yhteensä siis Samuel mukaan luettuna 6 lasta. Ensin hänellä ei ollut yhtään ja sitten hän sai 6. Ja mä koen, että kun mä rupesin miettimään, kun 6 on jaollinen 2, että se on ikään kuin 2 + 2 + 2. Ja tämä on niin uskomaton, mun on varmaan pakko kertoa tämä, kun mä oon törmännyt nyt tähän numero 22 niin kuin aika paljon viime aikoina. Ja se 2-2 kuvastaa mun mielestä just sitä, että on niin kuin sellainen, että ikään kuin että Jumala antaa sen Daavidin avaimen tai silleen semmoisen vallan niin kuin avata suljettuja ovia. Ja se tässä on paljonkin selityksiä, mutta mä jotenkin uskon, että se tarkoittaa sitä, että Jumala tekee jotakin, että jos näkee sen 2 ikään kuin, niin Jumala tekee jotain, Jumala avaa ovi, tai sitten jotenkin mulle tämä 2 on nyt alkanut myös merkata Jumalan suojelusta. Koska mä nyt tänään niin vähän järjestelin mun valokuvia, siirsin kännykästä tietokoneelle, ja sit mä ajattelin, että mä teen oikein semmoisen kansion, mihin mä pistän kaikki kuvat, missä näkyy se 22 tai 2 tai jotakin, mitä mä oon sitten ottanut kuvan. Niin esimerkiksi mä olin kerran yhdessä työpaikassa, siis ihan vaan sen yhden päivän silloin ja sillä kertaa ja mä käytin sitten sieltä, otin vaan kaapista semmoisen takin, kun mulla ei ollut omia työvaatteita, niin lainasin sitä, niin sen takin taskusta löytyi avain ja siinä avaimessa on numero 22. Tää on ihan uskomaton. Tää oli ihan, mä hämmästyin, mä otin oikein valokuvan ja sitten aika samoihin aikoihin kun mun autossa tässä on trippimittari, tai tossahan niin kuin näkyy kilometrit, kuinka paljon mun autolla on ajettu, ja sitten sen alla on se trippimittari. Eli sä saat niin kuin nollattua sen, ja sitten siitä alkaa pyöriä niin kuin ne kilometrit, niin kuin tiedätte. Ja tää oli ihan uskomaton, että yksi päivä, kun mä olin menossa töihin, ettei se ollut sitten vielä se sama työpäivä. Niin kun mä oon lähdössä mun kadun varrelta siitä mun kodin ulkopuolelta. Ja kun mä oon vielä semmonen, että kun siis se, mihin mä parkkeeran auton kadun varrella,
Niin vaikka siinä olisi niin kuin kummallakin puolella katua niin kuin monta eri paikkaa, tyhjää paikkaa, niin mä saatan ensin vaikka parkkeerata yhteen koloon ja sitten mä saatan muuttaa mieltä. Mä ajattelin, että en mä halua, että toi niin kuin syystä tai toisesta, mulla on joku syy siihen aina, ei, mä siirrynkin toiseen. Sitten mä saatan vielä veivata sen auton ja vaihtaa kokonaan. Eli sekin on niin, että miten Jumala tiesi, että mä olin jättänyt just siihen kohtaan sen auton, jolloin se trippimittari oli pysähtynyt siihen kohtaan, että mä en ollut vaikka mennyt toisella puolella tietä, niin luultavasti siinä olisi ollut eri lukema. Mutta se oli ihan uskomaton, kun tässähän on, näkyy nämä kilometrit on kolmelle numerolle paikka, ja sitten on se viimeinen, kun kiertää sieltä. Siinä on itse asiassa 4 numeron paikka tuossa trippimittarissa. Niin se näytti lukemaa 2222. Ja mä olin niinku ihan hämmästynyt, että miten tämä on mahdollista. Ja sitten mä ajattelin vaan, että no tänään varmaan ainakin Jumala avaa mulla kaikki ovet. Ja se meni tosi hyvin se työpäivä ja kaikki meni hyvin. Mä uskon, että Jumala kulki mun edellä. Mutta sitten kun mä rupesin, kun mä vekslain näitä kuvia mun tietokoneelle, ja mä jouduin tekemään semmoisen niihin kuviin haun, että mä ajattelin, että haku, että 2222, kun mä en enää löytänyt. Mä halusin niin kuin ne yhteen paikkaan ne kuvat. Mä olin niitä nimennyt niin kuin, vaikka, että kuvan nimi oli 22 ja näin, että mä löydän ne sitten. Niin mä yhtäkkiä, mun tietokone valitsi ainakin 10 kuvaa. Ja niin kuin tiedätte, niin noissa JPG-kuvissa on ainakin semmoinen valtava pitkä numerosarja rotla aina sen kuvan alla. Se. Ja niin se oli löytänyt se tietokone. Mä olin laittanut sen haun 22, tai sitten mä olin laittanut haun 2222, mutta se oli löytänyt niin kuin 10 kuvaa, missä oli, ja se oli maalannut vielä ne numerot, niin siellä oli niin kuin 10 kuvas 2222, yhdessä kohtaa sitä numerosarjaa. Ja kun mä rupesin katsoa niitä kuvia, niin ne oli sellaisia tosi erikoisia kuvia. Esimerkiksi yksi kuva, mä olin ottanut mun auton renkaasta, tyhjästä auton renkaasta, koska mä olin ajanut naulaan, tietämättäni. Ja mä olin ajanut sen naula siinä mun yhdessä renkaassa vaikka kuin pitkään. Ja se olisi ollut oikeasti, se olisi voinut puhjeta koska tahansa. Jos mä olisin mennyt jonnekin moottorit ja mä olisin voinut joutua hengenvaaraan. Ja se oli oikeasti vaarallinen, mutta mulla ei ollut mitään aavistustakaan. Ja mä muistan, se oli ihan uskomatonta, kun mä huomasin sen niin, että Jumala antoi sen tyhjätä pikkuhiljaa. Ja kun se oli viikon verran itsekseen tyhjentynyt pikkuhiljaa, niin kerran kun mä tulin autolle kadun varteen, niin miten mun katse osui just siihen, niin se oli ihan tyhjä. Se oli sillä hetkellä täysin tyhjentynyt se koko rengas. Niin onneksi en lähtenyt sillä sit ajamaan. Ja sit mä sen paikkautinkin ja näin. Mut niinku se, että mullekin selitettiin oikeasti, se olisi voinut olla, jos mä olisin lähtenyt jonnekin 100 km tunnissa ajamaan, tietämättä vielä, enkä mä olisi varonut enkä mitään, niin mä olisin voinut vaikka kuolla. Niin se oli yksi niistä kuvista, missä näkyy se 2222 siinä numerosarjassa. Ja sitten oli jotain muita, semmoisia mä huomasin, mitä Jumala oli käskenyt mun tehdä, mennä yhdellä paikkakunnalla yhdellä tietyllä, siellä oli semmoinen monumentti tai sellainen, niin mä olin ottanut siitä kuvan, siinä oli 2222. Siinä oli Jumala antoi silloin mulle selkeät ohjeet, mitä piti tehdä siellä, ja niin kun mä rukoilin siellä näin, jätin kylläkin ikävä kyllä tekemät, et en tehnyt kaikkia asioita, mitä mun olisi pitänyt. Mut mä huomasin, että ne niinku joka kuvassa oli niinku joku semmoinen juttu, että mä ajattelin, että näissä on täytynyt olla joku jumalallinen suojelus tai johdatus. Niin itse asiassa näin tarkkaa Jumala tuntee meidän elämää ja tietää, että mikä meidän elämässä ei ole sattumaa. No joo, no nyt tuli tämmöinen sivupolku taas, no, mutta kuitenkin sitten mä luen vielä, tää on niin ihana, mitä Hanna viritti ylistyslaulun. Sitten kun hän, Jumala oli vastannut hänen rukoukseen, niin hän oikein valtavan ihanan ylistyslaulun Jumalalle. Niin mä luen sen, tämä on taas parempi englanninkielisessä raamatussa, niin tämä on ensimmäinen Samuel 2:8, New Message Bible. He puts poor people on their feet again. He rekindles burnt out. He rekindles burnt out lives with fresh hope, restoring dignity and respect to their lives, a blaze in the sun. Nyt mä yritän suomentaa sen. Eli hän laittaa, hän puhuu siis Jumalasta tämä Hanna, hän laittaa köyhät ihmiset, tai nostaa köyhät ihmiset jaloilleen jälleen. Hän sytyttää uudelleen loppuun palaneet elämät, uudella toivolla.
palauttaen ihmisarvon ja kunnioituksen heidän elämäänsä paikan auringossa. Ja sitten toisen käännöksen mukaan, niin toi paikka auringossa, niin oli sit kyllä, niin kuin se voi olla myöskin näin, to set them among princes and to make them inherit the throne of glory. Että asettaa heidät prinssien joukkoon ja saa heidät ikään kuin perimään tämän kunnian valtaistuimen. Mutta mä haluan niin kuin tämän nyt niin kuin profetaalisesti julistaa nytte niin kuin sun elämän ylle ja tietenkin omankin elämäni ylle. Eli jos sä oot loppuun palannut, niin Jumala sytyttää uudelleen sun loppuun palaneen elämän uudella toivolla, fresh hope. Sitten hän palauttaa sulle sun ihmisarvon ja kunnioituksen sun elämään, minkä sä ansaitset ja mikä kuuluu sulle. Ja antaa sen paikan auringossa tai siellä prinssien joukossa, että sä saat sen kunnian valtaistuimen perit. Että tavallaan Jumala tulee tekemään, koska tää on niinku just näin, koska mä aina toistelen sitä, kun mä löysin psalmista, nyt en muista mikä psalmi se oli, mutta siellä sanotaan, varmaan Google House löytyy, kun laittaa, mistä Raamatusta löytyy, Herra hankkii oikeuden kaikille sorretuille. Mutta tää on ihan suoraan Raamatusta nämä sanat. Ja kun Jumala antoi tämän mulle, kun mä pyysin häneltä jotain sanaa ja mä koin, että mulla oli tehty vääryyttä ja mua oli sorrettu. Ja mä mietin, että mikä tää, että ja totta kai mun aika oli kauheat fiilikset ja näin, niin Jumala sanoi, antoi tämän Raamatun kohdan mulle. Ja mä oon sen takia sitä niin kuin julistanut ja toistanut, kun mä oon rukoillut itseni puolesta ja myös muiden ihmisten puolesta, koska monilla ihmisillä on tällaista. Niin kuin monilla eri tahoilla, vaikka työpaikalla voi olla, tai sun puoliso voi sortaa sua, tai sun omat lapset, tai jotkut sukulaiset, tai ystävät, tai ihan vaikka tuntemattomat ihmiset, ohikulkijat, kuka tahansa, niin paljon täällä maailmassa on sortoa ja me kärsitään siitä ja ihmiset tekee meillä vääryyttä. Niin mikä on se ratkaisu tähän? Mikä on se vastaus? Herra hankkii oikeuden kaikille sorretuille. Herra hankkii oikeuden kaikille sorretuille. Jumala on luvannut sen. Ja siellä luki, että kaikille sorretuille. Niin se tarkoittaa, että ei siitä yksikään jää pois. Että ikään kuin kaikille muille, mutta ei mulle. Ei, vaan kaikille, eli myös sulle. Ja mä haluan niin kuin nyt vaan edelleen, että Jumala laittaa köyhät, nostaa köyhät ihmiset jaloilleen. Jumala sytyttää uudelleen nämä loppuun palaneet elämät uudella niin kuin freesillä toivolla. Palauttaa ihmisarvon ja kunnioituksen heidän elämäänsä ja paikan auringossa. Niin tämä on niin kuin, mitä Jumala lupaa sulle. Tämä on suoraan Raamatusta. Ja meillä ei ole mitään hätää, meillä tulee suuria asioita tapahtumaan. Ja sitten mä haluan vielä lukea, tämä on parempi taas jälleen kerran englanniksi. Tämä on Proverbs 31.25, eli sanalaskut 31.25, mä luen tämän nyt ensin englanniksi. Tämä on varmaan taas, olisiko se New Message Bible, tai olisiko, tämä on muuten varmaan Passion Translation, joo. Bold power and glorious majesty are wrapped around her as she laughs with joy over the latter days. No, suomeksi tämä on huonosti, vähän niin kuin ei se ole ihan sama kuin tämä, mutta suomenkielisessä käännöksessä on näin. Vallalla ja kunnialla hän on vaatetettu ja hän nauraa tulevalle päivälle. Ja mä tutkin tätä oikein, kun hirveän monissa käännöksissä lukee, että tässä puhutaan siitä, minkälainen on kelpovaimo siis. Niin että hän nauraa tulevalle päivälle, mutta sitten kun mä löysin tämän TPT, eli Passion Translationin tämän, että she laughs with joy over the latter days, niin se tarkoittaa siis, että hän nauraa ilosta viimeisille päiville tai menneille päiville. Mun mielestä se pitäisi suomentaa niin kuin niin. Mä nyt en ole sitten mikään asiantuntija, joku muu varmaan tietää paremmin, mutta mua puhutteli tämä, sen takia mä haluan tämän niin kuin jakaa teillekin, koska vaikka sä olisit nyt tähän asti surru, itkenyt, kärsinyt,
joutunut kaikenlaisten hyökkäysten kohteeksi, niin sä tuut nauramaan vielä ja pian. Sä tuut nauramaan ilosta näille viimeisille päiville ja näille menneille päiville. Näille, kun susta on tuntunut, että miten sä ei selviät niin kuin yhdestä päivästä toiseen. Sä tuut nauramaan näille kaikille ilosta. Ja Jumala tulee täyttää sun toivees. Ja Jumala on kuullut sun rukoukset. Ja Jumala tulee tekemään valtavia ihmeitä. Mäkin haluan uskoa tämän niin just tässä toukokuussa, eli tässä kuussa nyt. Ja katsotaan, pitikö mun vielä sanoa jotain. Itse asiassa ei. Eli mä haluan vaan nyt sitten toivottaa niin kuin hyvää äitienpäivää teille kaikille. Ja niin kuin hyvää äitienpäivää teille, jolla on lapsia. Ja teille, jotka odotatte ensimmäisen lapsen syntymistä. Ja hyvää äitienpäivää myöskin teille, jotka hengessä odotatte sen lapsen syntymää. Eli hengessä ootte jo äiti. Tehän ootte mun mielestä... On äiti jo silloin, kun odottaakin sitä vauvaa, vaikkei se ole vielä syntynyt. Sit mä haluan onnitella myös kaikkia tulevia äitejä, jotka ihan justiinsa synnyttää sen, mitä Jumala on luvannut. Sen ihan oikean lapsen ja sitten nämä hengelliset lapset ja asiat, mitä Jumala on luvannut. Että se tulee tapahtumaan, mitä Jumala on luvannut. He who promised is faithful. Ja eli se on se... Itse asiassa mä sanoin tämän viimeisessä videossa väärin tämän raamatun kohdan, niin se on hebrealaiskirja 10.23. Mä sanoin sen väärinpäin viimeksi. Hebrealaiskirja 10.23. He who promised is faithful. Hän, joka lupasi, on uskollinen. Hän, joka lupasi, on uskollinen. Elikkä ota vastaan, anna Jumalalle vapaat kädet ja ota vastaan kaikki, mitä hän haluaa sulla antaa. Hän voi antaa sulle semmosia asioita, mitä sä oot joskus pyytänyt 30 vuotta sitten, sit sä oot jo unohtanut, että sä oot edes pyytänyt jotain sellaista. Ja semmosia asioita, missä sä oot menettänyt, toivon, että sä voit edes saada. Tai semmoset asiat, mitkä on inhimillisesti jo mahdottomia. Jumala voi antaa sulle ihan mitä vaan. Niin otetaan vastaan kaikki, mitä Jumala haluaa meillä antaa. Ja annetaan hänelle vapaat kädet toimii, että miten hän sen tekee. Koetelkaa kaikki, mitä mä sanoin. Ja ottakaa se, mikä on hyvä. Jättäkää pois se, mikä ei ole. Ja rukoillaan lyhyesti vielä. Pyhä Henki johdata. Isi, mä pyydän, että käytä tätä kaikkea, mitä mä sanoin. Kun mä koin jotenkin Jumala, että oli niin vajavainen koko juttu, mutta et Jumala, sä voit tästä jotain tehdä kaunista ja käyttää tätä niin kuin semmoiseksi ruuaksi ja rakennusaineeksi ihmisille, jotka kuuntelee tämän videon. Ja kiitos Jumala, että Herra, ikään kuin siinä mielessä ollaan kaikki samassa veneessä, että sä oot Jumala meille kaikille vastaamassa, tekemässä valtavia ihmeitä, Herra, tässä kuussa. Avaa meidän sydämet ja mielet. Ota pois kaikki semmoinen järjenvastustukset ja selittelyt, mitkä usein estää, ettei me pystytä ottaa vastaan, mitä sä haluaisit antaa. Ja kiitos Isä, mä haluan uskoa ja julistaa, että se mitä sä meillä annat, niin me ei voida edes estää sitä, että ne asiat tulee. Tai vaikka me yritettäisiin vastustella, niin sä niin kuin kaadat vaan ne meidän syliin ne asiat. Sä vaan kaadat meidän syliin ne asiat. Kiitos Isä. Kiitos Isä. Okei, no niin, mä luulen, että tässä oli se, mitä mun piti jakaa tällä kerralla. Tosiaan, niin olkaa siunattuja.